Täällä taas Nelosen uutiset. Tänään puhumme siitä, kun 8-vuotiasta tyttöä yritettiin raiskata kotonaan, mutta mies ei edes ehtinyt pistää housujaan alas, kun lapsen äiti tuli paikalle. Äiti oli kauhuissaan, kun tyttö oli sidottuna makuuhuoneessa. Heti kun äiti tuli paikalle, hän otti akoilla ja ampui täydellä latinilla raiskaria päähän. Se raiskari oli erittäin janari, kun yritti raiskata lapsen kotona. Niin. Jos minä olisin ollut se raiskari, oisin raiskannut sen penskan omassa kodissani. Juman kautta puhu totta. Vitun Sherlock. Meidän piti puhua siitä raiskauksesta. Sitten asian raiskarin nimi oli aika varmasti Jammu Siltavuori, a.k.a. Jalmar Jammu. Helvetin janari Jammu on kuollut.